Mitä palveluita City Terveyse Clinic tarjoaa suomalaisille matkailijoille? City Terveyse Clinic tarjoaa erikoislääkärin palveluita. Klinikalla on ortopeedin, urologin, plastikkakirurgin, gynekologin, kardiologin, pulmonologin, neurologin, lastenlääkärin, fysioterapeutin ja ihotaudin lääkärin vastaanotto. City Terveyse Clinic tarjoaa myös monenlaisia perikokeisiin perustuvia terveyspaketteja, joiden avulla voidaan selvittää potilaan yleinen terveydentila tai vitamiinitasot. Omat paketinsa on naisille, miehille ja urheilijoille. Saako kauttanne esimerkiksi erilaisia rokotuksia? Kyllä, meidän kauttamme saa myös ajankohtaiset punkkirokotukset tai vaikka kesälomamatkalla tarpeelliset hepatiitirokotukset sekä tietenkin influenssarokotukset. Annamme rokotuksen asiakkaalle mukaan rokotuspassin, josta on helppo tarkistaa otettujen rokotusten voimassaoloaika. Mitä muita erikoispalveluita City Terveyse Clinic tarjoaa? Meillä on myös sairaanhoitajakoulutuksen omaava jalkahoitaja ja kosmetologi. Pääseekö lääkärin vastaanotolle yleensä samana päivänä? Yleislääkärillä saa ajan samaksi päiväksi, mutta jos potilas haluaa ajan erikoislääkärillä, aika kannattaa varata noin viikko etukäteen. Vastaanoton hinnat ovat yleensä myös edullisemmat kuin Suomessa. Miten City Terveyse Clinic pystyy auttamaan matkailijaa akuuteissa sairastapauksissa? Lääkäriasema City Terveyse Clinic auttaa myös silloin, kun potilas on unohtanut tärkeät lääkkeet kotiin tai sairastuu matkalla. Yleislääkärillä saa ajan samaksi päiväksi. Suorittamme nopeasti esimerkiksi seuraavat tutkimukset. C-reaktiivinen proteiini, virtsakokeet, verensokerin määrittely, myös marevan potilaiden INR-määritykset, ultraäänitutkimukset. Miten klinikalle voi varata ajan? Ajanvaraus onnistui City Terveyse Clinicin verkkosivujen kautta sekä sähköpostilla ja puhelimitse. Haluamme tarjota kaikille asiakkaillemme yhtä korkean palvelutason kuin Suomessa. Meillä on aika kuunnella potilaita ja hoitaa heitä hyvin.